profeetta Paarukka. Ensimmäinen luku. Tämä on se puhe, jonka Paaruk, Nerian poika, Mahasian pojan, Sedekian pojan, Sedeen pojan, Elkian pojan kirjoitti kirjaan Paapelissa. Viidentenä vuotena, seitsemäntenä päivänä kuukaudessa, siihen aikaan kun kaldealaiset olivat Jerusalemin voittaneet ja sen tulella polttaneet. Ja Paaruk luki tämän kirjan Jekanian, Joakimin pojan, Juudan kuninkaan edessä ja kaiken kansan korvain kuulen, jotka sitä kuulemaan tulivat. Ja päämiesten korvain edessä ja kuningasten poikain edessä ja vanhimpain edessä ja kaiken kansan edessä sekä pienten että suurten, jotka asuivat Paapelissa Suttin virran tykönä. Ja he itkivät, paastosivat ja rukoilivat totisesti Herran edessä. Ja kokosivat rahaa niin paljon kuin kullakin varaa oli. Ja lähettivät Jerusalemiin papille, Joakimille, Helkan pojalle, Salomin pojan ja muille papeille ja kaikelle kansalle, jotka hänen kansansa olivat Jerusalemissa. Viemässä Juudan maalle ne Herran huoneen astiat, jotka muiden olivat otetut temppelistä pois. Sipanin kuun 10. päivänä nimittäin ne hopiaastiat, jotka Sedekia, Hoosian poika, Juudan kuningas oli antanut tehdä. Sitten kun Nebukadnessar Paapelin kuningas oli vienyt pois Jekanian ja päämiehet ja vangit ja voimalliset ja maan kansan Jerusalemista ja tuonut Paapeliin. Ja he kirjoittivat heidän tykönsä näin. Katso, me lähetämme teille rahaa, ostakaa sillä polttouhria, rikosuhria, suitsutusta ja tehkää ruokauhria ja uhratkaa se Herran meidän Jumalamme alttarilla. Ja rukoilkaa Nebukadnessarin Paapelin kuninkaan hengen edestä ja hänen poikansa Beltsatsarin hengen edestä. Ja heidän päivänsä olivat niin kuin taivaan päivät maan päällä. Niin Herra antaa meille voimaa ja valaisee meidän silmämme ja me saamme elää Paapelin kuninkaan Nebukadnessarin varjon alla ja hänen poikansa Beltsatsarin varjon alla. Ja palvella heitä kauan ja löydämme armon heidän edessänsä. Ja rukoilkaa meidän edestämme Herraa meidän Jumalaamme. Sillä me olemme rikkoneet Herraa meidän Jumalaamme vastaan, ja hänen julmuutensa ja vihansa ei ole käännetty meistä pois aina tähän päivään asti. Ja lukekaa tämä kirja, sillä sen tähden olemme me sen lähettäneet teille, että teidän pitäisi sitä lukeman Herran huoneessa pyhäpäivinä ja vuoden ajoilla. Ja sanokaa, Herra, meidän Jumalamme, on vanhurskas, mutta meidän täytyy hävetä, niin kuin se nyt tapahtuu niille Juudasta ja niille Jerusalemista. Ja meidän kuninkaillemme ja pääriuttinaillemme ja papeillemme ja profeetoillemme, että me Herran edessä rikkoneet olemme ja emme häntä uskoneet, ja emme totelleet Herran meidän Jumalamme ääntä, että me olisimme vaeltaneet hänen käskynsä jälkeen, jotka hän meille on antanut. Ja siitä ajasta, kuin hän meidän isämme toi Egyptin maalta aina tähän päivään asti, olemme me olleet Herran meidän Jumalallemme kovakorvaiset ja emme totelleet hänen ääntänsä. Sen tähden on nyt meidän päällemme tullut se rangaistus ja kirous, jonka Herra on julistanut palvelijansa Mooseksen kautta. Kun Herra johdatti meidän isämme ulos Egyptin maalta, antaaksensa meille maan, joka rieskaa ja hunajaa vuotaa, ja emme totelleet Herran meidän Jumalamme ääntä,
niin kuin profeetat meille sanoivat, jotka hän meille lähetti, vaan jokainen meni pahan sydämensä ajatuksen jälkeen ja palvelimme vieraita jumalia ja teimme pahaa Herran meidän Jumalamme edessä. Toinen luku. Ja Herra on pitänyt sanansa, jonka hän puhui meille ja meidän tuomareillemme, jotka Israelin hallitsivat ja meidän kuninkaallemme ja päämiehillemme ja Israelin ja Juudan miehille. Ja on antanut sen kaltaisen suuren rangaistuksen tulla meidän päällemme, niin ettei se vertaa taivaan alla ole tapahtunut kuin Jerusalemille, niin kuin Mooseksen laissa on kirjoitettu, että ihmisen piti syömän poikansa ja tyttärensä lihaa. Ja hän antoi heidät pois orjaksi kaikkiin valtakuntiin, jotka joka paikassa ympärillä ovat häväistykseksi ja kiroukseksi, kaiken kansan seassa, jotka ovat meidän ympärillämme, joiden sekaan Herra meidät hajoittanut on. Ja he ovat tulleet alimmaiseksi ja ei ylimmäiseksi. Sillä me olemme rikkoneet Herraa, meidän Jumalamme vastaan, siinä ettemme ole totelleet hänen ääntänsä. Herra meidän Jumalamme on vanhurskas, mutta meidän ja meidän isämme täytyy hävetä, niin kuin se nyt tapahtuu. Kaikki se paha, minkä Herra on puhunut meille, meitä vastaan, on tullut meidän päällemme. Ja emme ole rukoilleet Herraa, että jokaisen pitäisi kääntymän pahasta sydämensä ajatuksista. Ja Herra on valvonut meidän onnettomuudeksemme, jonka hän on antanut meidän päällemme tulla, sillä Herra on vanhurskas kaikissa töissänsä, jotka hän on meille käskenyt. Mutta emme totelleet hänen ääntänsä vaeltaaksemme Herran käskyyn jälkeen, jotka hän meille antanut on. Ja nyt Herra, Israelin Jumala, joka sinun kansas Egyptin maalta olet vienyt väkevällä kädellä, suurella voimalla ja korkealla vallalla, tunnus tähtien ja ihmeiden kautta ja olet tehnyt sinun nimes niin kuin se nyt on. Me olemme rikkoneet ja olleet jumalattomat ja väärin tehneet kaikkia sinun käskyjäsi vastaan. Voi Herra, meidän Jumalamme, lakkaa julmuudesta meitä vastaan, sillä me olemme juuri vähäksi joutuneet pakanaiseassa, joihin sinä meidät hajoittanut olet. Kuule Herra meidän rukouksemme ja meidän anomuksemme ja auta meitä sinun tähtesi ja anna meidän löytää armo heidän tykönänsä, jotka meidät ovat vieneet pois. Että koko maailma tietäisi sinun olevan Herran, meidän Jumalamme, sillä Israel on hänen siemenensä, on nimetty sinun nimesi jälkeen. Katso, Herra, sinun pyhästä huoneestasi ja ajattele meidän päällemme. Kallista Herra korvas ja kuule, avaa silmäs Herra ja näe. Sillä kuolleet tuonelassa, joiden henki on lähtenyt ruumiista, ei puhu Herran kunniasta ja vanhurskaudesta, vaan sielu, joka on sangen murheellinen ja käy kumarruksissa surkeasti, ja on silmänsä pian itkenyt puhki, ja isovainen sielu ylistää Herraa, sinun kunniaas ja vanhurskauttasi. Ja nyt Herra, meidän Jumalamme, me olemme edessäsi meidän rukouksillamme ja meidän isäimme ja meidän kuningastemme tähden, vaan sinun laupeutesi tähden, että olet antanut julmuutesi ja vihan tulla meidän päällemme, niin kuin sinä sinun palvelias profeettaan kautta olet puhunut ja sanonut. Näin sanoo Herra. Kumartakaa teidän olkanne ja antakaa teidän Baabelin kuninkaan alle. Niin te saatte olla siinä maassa, jonka minä teidän isillenne olen antanut. Mutta jollette Herran ääntä kuule
antaen teitänne Paapelin kuninkaan alle, niin minä Juudan kaupungeista ja Jerusalemista otan pois ilon ja riemun äänen ja yljän ja morsiamen äänen, ja koko maan pitää olevan autiona, ja ei kenkään siinä asuman. Mutta emme ole totelleet sinun ääntäs, että me olisimme antaneet itsemme Paapelin kuninkaan alle, sen tähden olet sinä vahva ollut sanoissasi, jotka olet puhunut sinun palvelijas profeettain kautta. Niin että meidän kuningastemme luut ja meidän isämme luut haudoistansa pois heitetyt ja hajoitetut ovat. Niin että he päivällä auringossa ja yöllä kasteessa maanneet ovat ja juuri surkeasti kuolleet nälän, miekan ja vankiuden kautta. Ja Israelin huoneen ja Juudan huoneen pahuuden tähden, olet sinä sinun huoneesi, kussa sinun nimeäsi rukoillaan antanut kukistaa, niin kuin se tänä päivänä tapahtuu. Ja sinä, Herra meidän Jumalamme, olet meidän kanssamme juuri armollisesti ja kaiken sinun suuren laupeutesi jälkeen tehnyt, niin kuin sinä palvelijas Mooseksen kautta puhunut olet. Sinä päivänä, kun sinä käskit hänen kirjoittaa sinun lakis Israelin lasten edessä, ja sanoit, jolle te kuule minun ääntäni, niin pitää totisesti tämän joukon, joka kyllä suuri, sangen vähäksi joutuman pakanaiseassa, kuhunka minä heidät hajoitan. Sillä minä tiedän, ettei he tottele minua, sillä se on kankia kansa. Mutta heidän pitää kääntymän sillä maalla, jossa he ovat vankina, ja pitää oppiman tietämään minun olevan Herran heidän Jumalansa. Ja minä annan heille ymmärtäväisen sydämen ja korvat, jotka kuulevat. Niin pitää heidän siis ylistämään minua sillä maalla, jossa he ovat vankina, ja ajattelemaan minun nimeäni, ja kääntymän kankeista niskoistansa ja rikoksistansa. Sillä heidän pitää ajattelemaan, kuinka heidän isänsä käteen kävi, jotka olivat rikkoneet Herran edessä. Ja minä vien heidät jälleen siihen maahan, jonka minä heidän isillensä Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille vannonut olin. Ja heidän pitää siellä vallitseman, ja minä tahdon enentää heitä ja en vähentää. Ja tahdon tehdä iankaikkisen liiton heidän kanssansa, niin, että minä tahdon olla heidän Jumalansa, ja heidän pitää olemaan minun kansani. Ja en tahdo enää ajaa pois minun kansani, Israelia, maalta, jonka minä olen heille antanut. Kolmas luku. Kaikkivaltias Herra, Israelin Jumala, tässä suuressa ahdistuksessa ja tuskassa, huudan minä sinua, kuule ja ole armollinen Herra, sillä me olemme rikkoneet sinua vastaan. Sinä hallitset iankaikkisesti, mutta me hukumme iäisesti. Kaikkivaltias Herra, Israelin Jumala, kuule nyt Israelin rukous, jotka ovat kuoleman kidassa, ja heidän lastensa rukous, jotka rikkoneet ovat sinua vastaan, ja ei totelleet Herran Jumalansa ääntä. Sen tähden on myös rangaistus ollut joka paikassa meidän päällemme. Älä ajattele meidän isämme pahoja tekoja, vaan ajattele nyt sinun kättäsi ja sinun nimeäsi. Sillä sinä, Herra, olet meidän Jumalamme, niin me tahdomme, Herra, sinua kiittää. Sillä sen tähden olet sinä antanut sinun pelkos meidän sydämiimme, että me avuksi huutaisimme sinun nimeäsi, ja sinua meidän vankeudessamme ylistäisimme, sillä kaikki meidän isämme pahat teot, jotka ovat sinun edessä rikkoneet, vaivaavat meidän sydämtämme. Katso, me olemme nyt meidän vankeudessamme, johon sinä meidät ajanut olet häväistykseksi, kiroukseksi ja kauhistukseksi. Kaikkeen meidän isämme pahat tekojen tähden, jotka Herrasta Jumalastansa ovat poikenneet pois,
Kuule Israel, elämän käskyjä, ota ne korviisi, että viisauden käsittäisit. Kuinka se tulee, Israel, että näännyt pakanain maalla? Ettäs olet vieraalla maalla, että saastutat itses kuolleiden seassa, että niiden joukkoon luettu olet, jotka hautaan menevät. Se on syy, että olet hyljännyt viisauden kaivon. Jos sinä olisit pysynyt Jumalan tiellä, niin sinä olisit alinomaan rauhassa asunut. Opi siis oikea viisaus, että koettelisit, kuka se on, joka pitkän tien tavaran, riemun ja rauhan antaa. Kuka tietää, kussa hän asuu? Kuka on ollut hänen kammioissansa? Kussa ovat pakanain päämiehet, jotka maan petoja hallitsevat? Jotka leikitsevät taivaan lintujen kanssa, jotka kokoavat hopiaa ja kultaa, joihin ihmiset luottavat, ja ei ikänä siitä taida ravituksi tulla. Sillä he kokoavat itsellensä rahaa ja pyytävät sitä, ja on kuitenkin kaikki turhat. He ovat syöstyt pois ja helvettiin alas menneet, ja muut ovat tulleet heidän sijaansa. Jälkeen tulevaiset näkevät kyllä valkeuden ja asuvat maan päällä ja ei osaa kuitenkaan sitä tietä, kussa viisaus löydetään. Sillä he katsovat sen ylön, niin myös ovat heidän lapsensa eksyneet. Ei siitä mitään kuulu Kanaassa, Teemanissa, ei sitä näy. Haakarin lapset etsivät kyllä maailmallisia viisautta. Niin myös Merarin kauppamiehet ja ne Teemanissa, jotka luulevat itsensä taitavaksi, mutta ei he osaa kuitenkaan tietää, kussa viisaus löydetään. Voi Israel, kuinka suuri osa Herran huone, suuri on Herran huone, kuinka avara ja iso on sen asuinasia. Ei sillä ole yhtään loppua ja on määräämättömän korkea. Muinen olivat sankarit, isot kuuluisat miehet ja jalot sotamiehet. Ei Herra niitä valinnut eikä ilmoittanut heille ymmärryksen tietä. Ja ettei heillä ollut viisautta, ovat he hulluudessansa hukkuneet. Kuka on astunut ylös taivaaseen ja on sen ottanut ja sen pilvistä temmannut alas? Kuka on vaeltanut meren ylitse ja sen löytänyt, ja kalliin kullan verosta sen kotia tuonut? Ei ole ketään, joka sinne tien ja polun tietää, jossa viisaus löydetään. Mutta se, joka kaikki tietää, tuntee sen ja on ymmärryksellänsä löytänyt sen, joka maan iankaikkisesta ajasta on valmistanut ja täyttänyt sen kaikkinaisilla eläimillä, joka antaa valkeuden koittaa, ja kuin hän sen kutsuu jälleen, niin sen pitää häntä totteleman. Tähdet paistavat järjestyksessänsä ilolla, ja kuin hän niitä kutsuu, niin ne vastaavat, tässä me olemme, ja paistavat ilolla hänen tähtensä, joka heidät on luonut. Tämä on meidän Jumalamme, ja ei kenkään taideta verrata häneen. Hän on löytänyt viisauden ja antanut sen palvelijallensa Jaakobille ja Israelille rakkaalleensa. Sitten on se näkynyt maan päällä ja ihmisten seassa asunut. Neljäs luku. Tämä on Jumalan käskysanain kirja ja laki, joka iankaikkisesti pysyy. Kaikki, jotka sen pitävät, saavat elää, mutta jotka sen hylkäävät, niiden pitää kuoleman. Palaja siihen, Jaakob, jälleen, ja rupee siihen. Vaella sen valkeuden jälkeen, joka edessäs paistaa. Älä muille jätä kunniaas ja sinun tavaraas muukalaisille kansalle. Oi autuaat me Israelissa, sillä Jumala on meille tahtonsa ilmoittanut. Ole hyvällä mielellä minun kansani,
sinä Israelin ylistys. Te olette myydyt pakanoille, ei kadotukseen, mutta että te olette Jumalan vihoittaneet, olette te teidän vihollistenne haltuun annetut. Sillä te olette vihoittaneet sen, joka teidät on luonut. Siinä ette te ole Jumalalle, mutta perkeleille uhranneet. Te olette unohtaneet iankaikkisen Jumalan, joka teidät on luonut, ja murheelliseksi tehneet Jerusalemin, joka teidät on kasvattanut. Sillä hän on nähnyt Jumalan vihan, joka teidän päällenne pitää tuleman, ja sanonut, kuulkaa te Sionin asuvaiset, Jumala on antanut minulle suuren murheen. Sillä minä olen nähnyt minun poikaini ja tytärteni vankeuden, jonka iankaikkinen heidän päällensä on antanut tulla. Minä olen kasvattanut heidät ilolla, mutta itkulla ja murheella olen minä nähnyt heitä vietävän pois. Älkää kenkään iloitko minusta, että minä leski ja monelta hyljätty olen. Minä olen hävitetty minun lasteni rikosten tähden, sillä he ovat poikenneet Jumalan laista, ja ei ole hänen oikeuttansa tunteneet. Ei he ole eläneet Jumalan käskyn jälkeen, eikä pitäneet hänen käskyjänsä. Tulkaa tänne Sionin asuvaiset, ja julistakaa minun poikaini ja tytärteni vankius, jonka iankaikkinen on antanut tulla heidän päällensä. Sillä hän on antanut kansan kaukaa tulla heidän päällensä, julman kansan, tuntemattomasta kielestä, jotka ei karta vanhaa eikä armahda lapsia. Ne ovat vieneet pois lesken rakkaat pojat ja yksinäiseltä tyttäret temmanneet pois. Mutta kuinka minä taitan teitä auttaa? Sillä, joka tämän onnettomuuden on saattanut teidän päällenne, hän on pelastava teitä teidän vihollistenne käsistä. Lähtekää pois, te rakkaat lapset, lähtekää pois, mutta minä olen hyljätty yksinäiseksi. Minä olen riisunut ilovaatteeni ja pukenut päälleni murhevaatteet. Minä tahdon huutaa iankaikkisen tykö kaikkena minun elinaikanani. Olkaa hyvällä mielellä, lapset. Huutakaa Jumalan tykö, niin hän pelastaa teitä vihollisten vallasta ja käsistä. Sillä vielä minä toivon iankaikkisen auttavan teitä, ja minä olen saava ilon pyhältä. Sen laupeuden tähden, joka teille pian meidän iankaikkiselta vapahtajaltamme on tapahtunut. Minä olen antanut teidän mennä murheella ja itkulla, mutta Jumala on antava teidät minulle jälleen ilolla ja riemulla iankaikkisesti. Ja niin kuin Sionin asuvaiset ovat nähneet teidän vankeutenne, niin pitää myös teidän pian näkemän avun teidän Jumalaltanne, joka on tuleva teidän päällenne suurella kunnialla ja iankaikkisella lohdutuksella. Te lapset, kärsikää kärsivällisesti sitä vihaa, joka Jumalalta teidän päällenne tulee. Sillä sinun vihollisesi on vainonnut sinua, ja sinä olet pian näkevä hänen hävityksensä ja polkeva hänen kaulansa. Minun lapsukaiseni pitää käymään pahaa tietä. He ovat viedyt pois niin kuin lauma, vihollisilta ryöstetty. Olkaa hyvällä mielellä, te lapset, ja huutakaa Jumalan tykö. Sillä hän, joka on antanut teitä viedä pois, ei ole teitä unohtava. Sen tähden, niin kuin te olette ahkeroineet poikkeamaan jumalanlaista pois, juuri niin myös nyt palatkaa ja ahkeroikaa 10 kertaa enempi etsimään Herraa. Sillä, joka tämän rangaistuksen on antanut tulla teidän päällenne, hän on auttava teitä ja iankaikkisen ilon toimittava. Jerusalem, ole hyvällä mielellä. Sillä se on sinun lohduttava, jonka nimen jälkeen sinä nimitetty olet. Olkoon ne vaivaiset, jotka sinua vaivanneet,
ja sinun lankeemisestasi iloinneet ovat. Olkoon ne kaupungit vaivaiset, joita sinun lapses palvelleet ovat, ja vaivainen olkoon se, joka sinun lapses vankina pitää. Sillä niin kuin hän sinun lankeemisestasi iloinut ja sinun hävityksestäsi riemuinut on, juuri niin pitää hänen murheelliseksi tuleman, kuin hän tulee hävitetyksi. Ja minä otan pois hänen suuren ilonsa ja käännän hänen kerskauksensa valitusitkuksi. Sillä tulen pitää hänen päällensä tulevan iankaikkiselta monta päivää, ja perkeleillä pitää siellä kauan asumasi ja oleman. Katso ympärilles, Jerusalem, itäänpäin, ja katso sitä lohdutusta, joka sinulle tulee Jumalalta. Katso sinun lapses, jotka ovat viedyt pois, tulevat, he tulevat kootut sekä idästä että lännestä, pyhän sanan kautta, ja iloitsevat Jumalan kunniaa. Viides luku. Riisu pois yltäs Jerusalem murhevaattees, ja pue ylles pyhä kaunistus Jumalalta iankaikkisesti. Pue ylles Jumalan vanhurskauden hame, ja pane iankaikkinen kunnian kruunu pääs. Sillä Jumala on julistava sinun kunnias koko taivaan alla. Sillä sinun nimes pitää kutsuttoman Jumalalta iankaikkisesti vanhurskauden rauhaksi ja jumalisuuden kunniaksi. Nouse Jerusalem ja astu korkeuteen ja katso ympärilles itäänpäin ja katso lapsias, jotka sekä idästä että lännestä kootut ovat. Pyhän sanan kautta ja iloitsevat, että Jumala on taas ajatellut heidän päälleensä. He ovat jalkaisin vihollisilta viedyt pois sinun tyköäsi, mutta Jumala tuo heitä sinun tykös korotettuna kunnialla niin kuin valtakunnan lapset. Sillä Jumala tahtoo alentaa kaikki korkeat vuoret ja pitkät rannat ja laaksot täyttää maan tasalle, että Israel saisi levollisesti vaeltaa Jumalan kunniaksi. Mutta metsät ja kaikki hyvin hajavaiset puut pitää Jumalan käskystä Israelia varjoamana. Sillä Jumala on tuova Israelin tänne jälleen ilolla, jaloilla lohdutuksellansa, laupeudellansa ja vanhurskaudellansa. Kuudes luku. Tämä on otettu siitä lähetyskirjasta, jonka Jeremia lähetti niille, jotka piti vietämään pois Baabeliin, Baabelin kuninkaalta, jossa hän heille sen kaltaista julistaa, jota Jumala oli hänen käskenyt. Teidän rikostenne tähden, jotka te olette tehneet Jumalaa vastaan, pitää te vietämään rangaistuna Baabelin Nebukadnessarilta, Baabelin kuninkaalta. Ja Baabelissa pitää teidän oleman kauan aikaa, nimittäin 70 vuotta. Sitten minä taas vien teitä sieltä rauhassa ulos. Mutta sillä välillä pitää teidän näkemän Baabelissa olkapäillä kannettavan hopia, kulta ja puujumalia, joita pakanat pelkäävät. Sen tähden kavahtakaa, ette te tee sen kaltaisia heidän perässänsä, ette te tule pakanain vertaiseksi. Ja kuin te saatte nähdä kansan, joka edellä ja perässä käy, rukoilevan epäjumalia, niin sanokaa sydämissänne, Herra, sinua pitää rukoiltaman. Sillä minun enkelini pitää oleman teidän tykönänne, ja hän on kysyvä teidän sieluinne perään. Sillä heidän kielensä on tekijältä hyvin kaunistettu ja silattu kullalla ja hopealla, ja heillä on leikatut kielet, mutta ei ne ole oikeat kielet. Ei taida puhua. He kaunistavat niitä kullalla, niin kuin neitsyttä, joka koreutta rakastaa. Panevat kruunun niihin päähän, ja papit
varastavat epäjumalilta opio ja kulta ja kuluttavat keskenänsä, ryöstävät ja juovat porttojen kanssa kuorahuoneessa ja kaunistelevat hopea, kulta ja puujumalia vaatteilla, niin kuin ne olisivat ihmiset. Mutta ei ne taida varjella itseänsä ruostelta ja koilta. Ja jos purppurahamme puetaan heidän yllensä, niin pitää tomu pyyhittämän pois, joka laskeutuu niiden päälle. Ja sen kantaa valtikan kädessänsä niin kuin kuningas, ja ei taida rangaista yhtään, joka tekee häntä vastaan. Sillä on myös miekka ja kirves kädessä, mutta ei taida itseänsä varjella varkailta ja ryöstäjiltä. Siitä kyllä nähdään, ettei ne ole jumalat. Sen tähden älkää niitä peljätkö. Niin kuin astia, joka taritaan, on kelpaamaton, kuin se on särjetty. Juuri niin on heidän epäjumalansa. Kuin ne pannaan huoneisiin, niin niiden silmät tulevat täyteen tomua, niiden jaloista, jotka tulevat sisälle. Ja papit varjelevat epäjumalain temppelin ovilla, lukoilla ja teljillä, ettei ne ryöstäjiltä varastettaisi niin kuin, koska joku pannaan vankiuteen ja tallella pidetään, se kuin on tehnyt kuningasta vastaan ja on kuolemaan tuomittu. He syyttävät niiden eteen, sytyttävät niiden eteen lampuja ja paljon enemmän kuin itse eteensä, ja ei ne kuitenkaan näe. Ne ovat niin kuin malat huoneessa ja matelevaiset madot maan päällä syövät heidän sydämensä ja vaatteensa, ja ei ne kuitenkaan mitään tunne. Niiden kasvot ovat mustat huoneen savusta. Yököt, pääskyset ja muut linnut istuvat heidän päänsä päälle, niin myös kissat. Josta te mahdatte ymmärtää, ettei ne ole jumalat, sen tähden älkää niitä peliä. Kulta, joka niiden päälle pantu on koristukseksi, kaunistukseksi, ei se kiillä, jos ei ne ruosteelta perata, ja kuin ne valettiin, ei ne mitään tunteneet. Kaikki naisesta kalliista aineista ovat ne tehdyt, joissa ei kuitenkaan ole henkeä. Ettei he taida käydä, niin pitää niillä olkapäillä kannettaman, josta ihmiset kyllä taitavat ne huonoiksi nähdä. Niiden pitää häpeämän, jotka niitä kunnioittavat, ettei ne eikä itse nousta taida. Kun he putoavat maahan, eikä liikuttaa itseänsä, kun joku panee johonkun paikkaan pystyvälle. Ja jos se kallistuu, ei se taida ojentaa itseänsä ylös. Ja niin kuin uhri kuolleiden eteen, juuri niin pannaan myös heidän eteensä. Mutta heidän pappinsa tuhlaavat niiden uhrit, jotka niille annetaan, ja myös heidän vaimonsa koreilevat niissä, eikä anna siitä jotakin vaivaiselle, eli sairaalle. Saastaiset vaimot ja ne, jotka makaavat lapsen vuoteessa, sattuvat heidän uhriinsa, josta te kyllä ymmärrätte, ettei ne ole jumalat. Sen tähden älkää niitä peljätkö. Ja mistä niitä pitäisi jumalaksi kutsuttamaan? Sillä vaimot korjaavat kulta, hopia ja puujumalia, ja papit istuvat heidän temppelissänsä leviällä kuorikapalla, ajelevat partaansa, ja heillä on tukka päässänsä, istuvat paljaspään. Ulvovat ja huutavat epäjumalansa edessä, niin kuin tapa on kuolleiden huutamisessa. Papit varastavat niiden vaatteet ja vaatettavat niillä emäntänsä ja lapsensa. Joko hyvää eli pahaa niille tehdään, niin ei ne kuitenkaan taida kostaa.
eikä asettaa ketään kuninkaan virkaan, eli panna pois. Ei ne taida antaa rahaa, eli kalua, jos joku jotakin niille lupaa. Ja ei sitä pidä, niin ei ne valvo sitä. Ei ne taida yhtäkään ihmistä pelastaa kuolemasta, eikä auttaa heikkoa väkevältä, eikä yhtäkään sokiaa tehdä näkemään. Ei ne taida ensinkään ihmistä auttaa hädässä, ei ne armahda leskiä eikä auta orpoja. Sillä ne ovat puu, kullalla ja hopealla kaunistetut, kiven kaltaiset, jotka vuoresta lohkaistaan, sen tähden pitää heidän häpeään tuleman, jotka niitä kunnioittavat. Kuinka siis pitää ne jumalina pidettämän, eli niin kutsuttaman? Ei myös kaldealaisetkaan heistä paljoa pidä, sillä koska he näkevät mykän, joka ei taida puhua, sen he vievät Beelin eteen ja sanovat, mykän pitää häntä rukoileman, niin kuin hän sen ymmärtäisi. Ja vaikka he tietäisivät, ettei sillä ole henkeä, kuitenkin juoksevat he niiden tykö. Mutta vaimot istuvat kirkon edessä yötetyt köydellä ja kantavat hedelmiä uhriksi. Ja jos joku, joka menee ohitse, ottaa yhden heistä ja makaa hänen, niin se kehuu sitä muita vastaan, ettei he ole niin mahdolliset olleet kuin hän, että köysi olisi heistä kirvoitetuksi tullut. Kaikki mitä heiltä tapahtuu, se on sulapetos. Kuinka siis ne pitää jumalina pidettämän, eli niin kutsuttaman? Sepiltä ja kultasepiltä ovat ne tehdyt, ja mitä virkamiehet tahtovat, se pitää siitä tuleman, ei muuta mitään. Ja jotka ne tehneet ovat, ei taida kauan elää, kuinka ne ovat jumalat, jotka heitä tehdyt ovat. Sillä he ovat jättäneet petoksen ja häpeän jälkeen tulevaisilleensa. Sillä kuin sota, eli muutoin joku paha nousisi, niin papit neuvoa pitävät keskenänsä, kuinka he heitänsä epäjumalinensa lymyttämän pitää. Sen tähden kyllä taidetaan ymmärtää, ettei ne ole jumalat, jotka itseänsä ei sodasta eikä muusta onnettomuudesta varjella taida. Sillä ei ne kuitenkaan muu ole kuin puujumalat, kullatut ja hopealla silatut. Sen tähden taidetaan tästä lähin kyllä tietää, että se on petos kaikille pakanoille ja kuninkaille ilmoitettu, että ei ne ole jumalat, vaan ihmisten käsillä tehdyt. Ja ei niissä ole yhtään Jumalan työtä. Sen tähden taitaa jokainen ymmärtää, ettei ne ole jumalat, sillä ei ne pane yhtään kuningasta maalle, eikä anna ihmisille sadetta. Ei ne hallitse eikä rankaise, enempi kuin linnutkaan, jotka tuulessa sinne ja tänne lentelevät. Kuin puujumalain kullattuun ja hopeaan silatut jumalain huoneet tulelta poltetuksi tulevat, niin niiden papit juoksevat siitä pois ja varjelevat itsensä vahingosta. Mutta ne palavat niin kuin muutkin malat. Ei ne taida olla kuninkaita, eli jotakuta sotaväkeä vastaan. Kuinka siis niitä pitää jumalina pidettämän, eli siksi kutsuttaman? Puujumalat, hopialla silatut jumalat ja kullatut jumalat ei taida itseänsä varkailta ja ryöstäjiltä varjella, sillä ne ovat heitä väkevämmät. Niin, että kun he ryöstävät heidät ja riisuvat heidät alasti, ottavat heidän kultansa, hopeansa, vaatteensa ja pakenevat, niin ei ne taida auttaa itseänsä. Sen tähden on yksi kuningas paljoa parempi, joka taitaa osoittaa voimansa, eli tarpeellinen talon kappale, joka talossa tarvitaan, eli ovi, joka varjelee huoneen, eli puupatsas kuninkaallisesta salissa,
kuin väärät jumalat. Aurinko, kuu ja tähdet paistavat ja ovat kuuliaiset siinä, mihinkä Jumala heitä käski. Niin myös pitkäisen leimaus valaisee, niin että se nähdään, tuuli puhaltaa kaikessa maassa. Ja kuin Jumala käskee pilvet juoksemaan koko maailman ylitse, niin he tekevät, mitä hän heille käskee. Niin myös tuli ylhäältä polttaa ja kuluttaa vuoret ja metsät ja tekee, mitä hänen on käsketty. Mutta epäjumalat ei taida liikuttaa itseänsä eikä jotain tehdä. Sen tähden ei pidä niitä pidettävän jumalina, eikä niitä kutsuttaman, sillä ei he taida rangaista eikä auttaa. Että te nyt tiedätte, ettei ne ole jumalat, niin älkää myös niitä peljätkö, sillä ei ne taida kuninkaita kirota eikä siunata, ei myös näyttää pakanoille jotain ihmettä taivaassa, ei valaista niin kuin aurinko, eikä valoa antaa niin kuin kuu. Järjettömät luontokappaleet ovat paremmat niitä. Ne taitavat juosta luolaan ja varjella itsensä. Sen tähden on se peräti selkiä, ettei ne ole jumalat. Sen tähden älkää niitä peljätkö. Sillä niin kuin ei peljättämys taida mitään varjella yrttitarhassa, niin ovat myös heidän epäjumalansa kullatut ja hopealla silatut. Jumalat ei mihinkään kelpaavaiset. Ja niin kuin pensas yrttitarhassa, jonka päällä kaikki naiset linnut istuvat. Eli niin kuin kuollut, joka on haudassa. Niin ovat heidän puujumalansa kullatut ja hopealla silatut jumalat. Ja siitä taidetaan ymmärtää, ettei ne ole jumalat, sillä purppuravaate, joka heidän yllänsä on, syödään koilta, ja ne itse kanssa viimein, niin että jokainen heitä sylkee. Oi sitä onnellista ihmistä, joka on vanhurskas, jolla ei yhtään epäjumalaa ole. Ei se tule nauruksi eikä pilkaksi. Baarukin kirjan loppu.